Juha on paistanut 3 tuntia lettuja. Mä paistan tälle, mulla oli tämmönen aika iso taikina tässä. Mä paistan teräspannulla. Mä en tiedä, jostain syystä toi teräspannu, se ei anna mun paistaa kovin kuumalla. Okay. Jos mä paistan kuumalla, niin sit se palaa pohjaan. Eli mulla on 3. Siinä se on loogista. Paistuu tosi hitaasti, mutta se ei jää kiinni. Mutta ne on laatulettuja. Viukuu tälleen hienosti. Laatulettu. Mä ajattelin kokeilla antaa rotille vähän. Tässä saa kyllä varoa noita, menisin sanoa varpaita, mutta sormia. Oi, ei, meni koiran suuhun. Sorry, nyt jäitte ilman. Yksi sai. 1 rotta sai lettua, mutta muut jäi nyt ilman, kun koira söi se. Otin kofeiinitonta kahvia, koska kello on jotain vähän yli 5. No periaatteessa voisi vielä juoda tavallistakin kahvia, mutta tämäkin on tosi hyvää. Tää on tämmöistä pikakahvia, tämmöistä murukahvia. Meillähän on siis kahvikone. Se on kyllä niin hyvää, kun siitä tulee tollaista vastajauhettua kahvia. Ja meillä on ollut kyllä myös kofeiinittomia kahvipapuja, mutta on nyt loppu. Mutta tämäkin on kyllä yllättävän hyvää, tää pikakahvi. Tää on jotenkin semmonen vähän niin kuin pähkinäinen maku. Yllättävän hyvä. Mut joo, ei vitti juoda silleen monta kuppia kuitenkaan kahvipäivässä. Mä en tiedä, miten paljon se vaikuttaa muhun. Mutta en mä usko, että että liika on liikaa kaikessa. Että kahviikin, kuitenkin siinä on kofeiiniä, niin ei sitä viitti juoda monta kuppia päivässä. Joo, mulla on ollut tänään vähän sellainen tietokonepäivä. Meillä kävi vähän tässä naapureita kylässä tänään ja siinä meni tovi. Heidän kanssa seurusteltiin ja juotiin kahvia ja kaikkea. Katsottiin eläimiä ja muuta. Sen jälkeen mä oon istunut oikeastaan aika tiivisti koneella ja vähän jotain kuvailtu tässä ja Kaikki muut on jossain pihalla. Juha lähti Friidan kanssa jonnekin eläimiä hoitaa ja ne kävi kanssa naapurissa sitten vielä kylässä. Ja Liivi on naapurissa leikkimässä. Siellä on heidän lapsenlapset kylässä. Niin sitten on leikkikavereita. Julia on varmaan hoitamassa poneja. Hän on aika paljon hoitamassa poneja. Joo, siellä hän harjailee niitä. Vaikka noi eläimet vie tosi paljon aikaa ja rahaa ja sitoo meitä tänne, niin on kyllä monesti miettinyt, että kyllä niistä on niin paljon iloa ja esimerkiksi tälle lapsille tämmöinen päivä, että kun mä oon paljon koneella ja ei ole mitään silleen, no on ollut kiva, kun ollut naapurin lapsiakin kylässä ja muuta, mutta kun tulee niitä tulisi helposti semmosia tylsiäkin hetkiä, niin sit kun on niitä omia eläimiä, lemmikkejä tuolla pihalla kaikkea touhuu, niin sit on niinku sitä tekemistä. Et helposti varmaan sit lapsetkin enemmän haluaisi olla vaikka ruudun ääressä, jos ei olisi niitä kaikkia pieniä askareita, mitä heidänkin täytyy tehdä joka päivä. Meillä on semmoinen eläintenhoitolista itse asiassa. Myös heille on annettu semmoisia omia pieniä vastuualueita. Ja se on musta ollut tosi hyvä, koska sitten hekin oppii semmoista vastuuta ja kokee myös, että ovat tärkeä osa tätä meidän jengiä, että hekin saa osallistua. He kyllä tykkää siis osallistua. Ja silloin kun mä tein ton tehtävälistan jossain vaiheessa, niin he oli tosi innoissaan. Nyt me vähän päivitettiin tuossa yksi päivä sitä, niin meidän 6-vuotias niin lähti heti pihalle sit hoitamaan omia askareitaan. Leton. Leton. Mitä mietit? Mitä mietit? Mitä? Mitä sulla mielessä? Ketä sä odotat? Ei oo ketään siellä. Ei oo ketään. Mitä? Mitä, Leiska? Mitä? Leiton. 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 Mitä? Mitä sulla mielessä? Epuli. Leiton on kyllä aina hyvällä tuulella. Vauhti päällä. Mä aloitin silloin keväällä mun hyvinvointiprojektin ja rupesin lenkkeilemään ja syömään paremmin, enemmän kasviksia ja proteiinia ja monipuolisemmin ja muuta. Ja jätin herkut, sellaiset sokeriherkut vähemmälle. Ja se on itse asiassa pitänyt tosi hyvin myös kesällä, paitsi tuossa heinäkuussa, niin rupesi lipsumaan. Ja sit huomaa, että kun antaa niin kuin vähän periksi, niin sit mulla käy vähän silleen, että jossain vaiheessa mä enää oikeastaan välitä. Vaan sit mä vaan syön kaikkea tai silleen, että sit vähän niin kuin kaikki levii. Että pitääkö olla hereillä tavallaan sen oman mieleen ja niiden tapojen kanssa, että mihin ajautuu ja mitkä on ne itselle sellaiset, että mihin just aina niin kun päätyy vähän vahingossa. Sitten yhtäkkiä vaan herää, että ei, mitä mä teen, että niin kun taas ne mun hyvät rutiinit on niin kun jäänyt jonnekin. Ja sitten huomaa olotilassa, että väsyttää just enemmän ja kaikkea. Mutta nyt me ajateltiin taas, itse Juha lähti messiin tähän juttuun ja
Ajateltiin jättää nyt taas sokeriherkut vähemmälle. Nyt alkuu kokonaan pois, että pääsee irti siitä niin sokerikoukusta. Sitten se motivoi taas myös liikkumaan enemmän ja muutenkin kiinnittää huomioon kaikkiin niin terveysjuttuihin. No yksi, mikä on mulle vaikeaa erityisesti, on nukkuminen. Mä en malta mennä ajoissa nukkumaan. Ja siihen mä kyllä haluaisin muutoksen, mutta se on vaan ihan sikavaikeeta. Et monesti melkein on päivällä kaikkea, me ollaan paljon lasten kanssa, niin sitten kun lapset menee nukkumaan, niin sit se on jotenkin niin ihanaa vaan niin valvoa. Ja mä oon vielä semmoinen, että mulla illalla niin paljon käy ajatus ja mä suunnittelen kaikkea ja tälleen. Että sit kun on sitä tilaa ajatella, niin sit helposti se jää silleen, että jää sit kukkumaan yöllä. Se ei ole hyvä. Ja varsinkin jos harrastaa iltasyömistä, niin sit aamulla herää kyllä niin tosi väsyneenä. Mutta nyt jos se iltaherkuttelu jää pois, se on jo hyvä askel eteenpäin tässä asiassa. Joo, nyt mä taas rupean vähän enemmän lenkkeilemään. Sitten kun taas liikkuu arjessa vielä enemmän, niin sitten mä luulen, että se vaikuttaa myös siihen, että illalla väsyttää sit niinku luonnostaan enemmän. Ja yritän kiinnittää huomioon siihen, että menisi aikaisemmin nukkumaan. Mutta tämmöistähän tää on. Ei ihminen ole täydellinen ja kuuluu kaikki tämmöiset vaiheet elämässä. Että aina ei mene ihan nappiin, mutta ei sitkään pidä silleen niinku, pitää olla itselle silleen oikeasti armollinen, että ei tarvitse vähän niinku aloittaa, tai jotenkin se ajatus, että ei tarvitse aloittaa aina alusta kaikkea, vaan jatkaa vaan. Et vaikka tulee semmoinen, että nyt pari viikkoa meni nyt vähän tälleen, miten sattuu, enkä ole käynyt lenkillä ja syönyt mitä sattuu, niin no okei, nyt mä vaan jatkan sit siitä, mihin mä oon jäänyt tässä asiassa. Et sit taas voi vähän niinku tsempata, mutta ei tarvitse aloittaa ns. Alusta, koska monesti se uudelleen aloittaminen on jotenkin sit tosi semmoinen, niinku, se rima on tosi korkealla, ja joskus se voi vähän sit senkin takia tökkiä. Jotenkin sellaiset pienet valinnat siellä arjessa, niin ne on tosi tärkeitä. Että jos nyt on vähän silleen, vitsi kun mä en käynyt pitkään lenkillä, niin sit vaan lähtee käymään, vaikka pienen lenkillä. Ihan semmoinen ei tarvitse pitkään olla. Tai että tulee syötyä vaikka liikaa sokeria, niin no mä otan nyt vaikka, teen tuossa salaatin alkupalakseneen. Kyllä siitä. Tässä siellä on poneja pihalla. Onko teillä joku possun koulutushomma meneillään siellä? Tule. Tule. Purkki! Vähän niinku kirkastokeli. Niin, ja ihana lämmin täällä on. Niin. Moi Ines. Juha teki hyvää ruokaa. Tonnikalaa ja riisiä ja vokkivihanneksia. Ehkä joku uusi teflon-levy. Teflon-levy. Niin, tommonen joku teflon-pinnotus tai joku mikä. Teflonpannu. Niin. Kertokaas mikä on paras paistinpannu. Mikä kannattaa ostaa. Onko teflon huono? Se on niin helppo. Tuollainen teräspannu on vähän vaikea. Se on täynnä myrkkyä ja sitä voi ostaa. Niin, myrkyistä 5, mutta helppo pitää olla. Niin. Tuo teräspannu varmaan, se on tuollainen terveellinen pannu, mutta onko ne teflonpannut niin huono? Eikö niitä ole nykyään kaiken maailman keraamisia ja kaikkea? Olisiko joku semmoinen keraaminen hyvä? Saa vinkata. Juha on ihan done. Joo, mä oon ihan valmis nukkumaan. Rankka päivä. Mitä sä oot tehnyt tänään? Mitäs mä oon tehnyt tänään? Oikein muista. Mitä kaikkea mä oon tehnyt? Aika paljon siis kaikkea jotain tuolla touhunut, mutta en mä tiedä. Mitä mä oon tehnyt? Jotain heinäpelloa mä oon pyörinyt. Juha on pyörinyt koko päivän heinäpellolla, mutta se ei muista mitään muuta. Siellä niitettiin heinää ja... Sit mä oon lapsien kanssa ollut tuolla ulkosalla, kun sä oot ollut koneella hommissa ja Kaiken näköistä touhunnut. vesiä vienyt ja ollut naapurilla vähän avussa. Niin semmoinen suurteho imuri nostettiin peräkärrystä toiseen. Okei.
Kiva, kun sä pääsit auttaa vähän naapureita, kun ne on auttanut meitä niin monesti, niin olisi kiva joskus heitäkin auttaa jossain. Niin. Kiva, jos vähän pääsit auttelemaan. Oli semmonen imuri, millä voi siis imuroida esimerkiksi yläpohjaa, niin kuin nuo eristeet, vanhat eristeet pois, ja jos haluaisi laittaa sinne uudet. Okei. Feta-juusto kruunaa tämän ruoan. Feta-juusto kruunaa kaiken. Tää on hyvä tää Apetina feta, tää on tämmöstä tosi kermasta. Creamy. Otan nää kaikki. Milloinkaan mennään kauppaan seuraavan kerran? Mitä? Milloinkaan mennään kauppaan seuraavan kerran? No, mä pitää aika nopeasti mennä, koska minulla loppuu. Nuo kananmuotot loppuu. Koska huomenna joku retkipäivä. Mennä kauppaan samalla. Äiti, täällä ei mitään viinirypälettä ollut. Se on ollut sisältä. Tai siemeniä. Naapurilta. Saatiin naapurilta viinirypäleitä hänen omalta, ei kasvimaalta, mutta kasvihuoneesta. Viinirypälet ei varmaan kasva missään kasvimaalla. Saa vinkkaa myös hyviä retkikohteita saaristossa, jos joku on käynyt jossain tosi hyvillä saarilla, täällä Saaristomerellä. Olisi kiva käydä. Kyllä me tiedetään muutamia, missä olisi kiva käydä. Esimerkiksi se Björkö, vai mikä se on? Björkö. Semmoinen, missä on semmoinen järvi siellä keskellä saarta. Ja sitten on moni muitakin paikkoja, jos tuo kauempanakin kaikkea, vaikka Uuttöö, mutta se on kaukana. Ahvenanmaalta olisi kiva käydä. Mutta jos joku on käynyt jossain kivassa paikassa, niin saa vinkata veneilyvinkkejä, mihin kandee mennä syksyllä. Ei vielä ole syksy, nyt on kesä vielä. Mä tulin vielä vastapainona tietokonehommille, niin käymään tässä vähän ulkona. Vähän eläinten ilta toimii, mutta mä tulin käymään myös kasvimaalla keräämään kukkia. Täällä on ihania kaikkia. Tidi. Hieno värisiä. Osa alkaa olla jo vähän kuihtunut, mutta täältä tulee kyllä koko ajan lisääkin. Tähän on laitettu jotain semmosia sekoituksia, vähän kaikenlaisia kukkia. Muistaakseni aika 1-vuotisia ehkä. En ole ihan 100 varma. Ihan kiva käydä tästä keräämässä pöydällä aina tuoreet kukat. Ensi keväänä voisi ehkä vähän laajentaa, että voisi olla isompikin semmoinen kukkaniitty, mistä voisi keräillä aina. Olisi kivan näköinenkin. Mä ajattelin ihan vaikka tonne pihan perälle, niin sinne voisi tehdä semmoisen. Se olisi aika hieno. Täällä on meidän epäonnistuneet kesäkurpitsat ja sitten joku tämmönen salaattitorni. En tiedä miksi tää näyttää täältä. Se on vaan vähän vissiin yli kasvanut. Sitten on tullut tonne puu. Hirveästi me on kasvatettu salaattia, mutta me ei syöty näitä. No, tossa voisi viedä ehkä pupuille. Porkkanaa täällä on kans paljon, koska näitä ei syödä. Aika pieni. Ihan porkkanan näköinen. Sitten on naapurilta saatuja daalioita. Nämä on tosi hienoja. Isot kukat. Täällä on pelargonioita ja jotain krassia. Mä en ole vaan hoitanut näitä pitkään aikaa. Mä oon vähän unohtanut. Saattaa välillä vähän kuihtuneita pois. Kyllä se siitä sitten taas elpyy. Tää keksii pelargonioille hyvä talvehtimispaikka, koska viime talvena mä laitoin ne liian kylmään, niin ne kuoli sitten. Jos olisi sellainen muutama aste lämmintä, niin ne tykkäisi semmosesta. Luna! Mitäs siellä tapahtuu? Dodo! Dodo! Mitäs teet? Tuus pois. Lempi leiskuu siellä. Katsos, onks mansikkamaalla mitään? Vähän tämmösiä raakoja osa. Tuolla aika hyvä. Ui, toi oli hyvä. Ehkä vähän kitkerä. Ei täällä vaikka miten paljon. Tää on parasta, kun voi kerätä ulkoilta kaikkea ruokaa. Kun olisi Suomessa pidempi kasvukausi. Tuntuu, että tää on aika lyhyt aika, kun voi kerätä kaikkea. Kestää pitkään ennen kuin kypsyy. Ja sit yhtäkkiä ne on kaikki mennyt. Esimerkiksi kirsikkapuut on taas ihan tommosia. Ei kasva mikään. 2 karvia sit jo menee. Voi ei. Nekin on niin hyviä. Täytyy syödä kun vielä voi.